No niin, moro. Me ollaan täällä Summeremi päivä. Täällä on parit kaverit. Haluatko sanoa jotain videoa? Tilatkaa kanavaa ja likettä. Just näin. Kello on nyt suunnilleen 12. Piti alkaa 11, mutta ei pystynyt, kun alkoi sataa. Nyt sato vähän lisää. Meitsi on Allesarjassa tuomarina, niin mä en pysty kuvaa sitä. Mutta Jaakki vaan tulla tänne ihan kohta. Niin se pystyy sitten kuvaamaan tosta Allesarjasta klippejä. Katsotaan, jos me pystyy tässä pitämään nää jamit täällä Savelassa, ettei tarvi siirtyä tänne terminaaliin. No moro, mikä tää on? Tää on SM-jamit päivä. Mikä tää video? SM-jamit. Oi, tää on vlogi kanavalle. Joo. YouTubeen. Mikä se kanavan nimi on? Taavi ja Jaakki. Taavi ja Jaakki, käykää polla. Aave muistuu sitten, 5-5. Tässä on Aulis, Allesarjan tuomarit. Jep. Juhan. Moi. Tää rupes sataa. Sataa joo, aikaisemmin sataa vielä enemmän, mutta nyt oli vähän vähemmän. Tossa piti käydä jo ihan tosissaan länäyttää verttiä, että sinne pääs ajaa. Mutta kyllä tää näyttää ihan hyvältä. No niin, nyt saatiin Allesarja taputeltua. Nyt on avoimen sarja lämmittely. Ja sen jälkeen aletaan kuvaa avointa sarjaa teille. Siellä on kyllä oli kyllä ihan sairasta Allesarja, tuli ihan hullui temppui. Yli 14 vuotta sarjasta tulee vielä hullumpia temppui. Joo. Kannattaa katsoa. Mitä te veitte? Nyt on kova taso tänä vuonna, että saa nähdä kuka ottaa voiton. Meinaat ottaa voiton tänään? Joo. Ai meinaat? En mä tiiä, kattoo nyt. Meinaat ottaa voiton tänään? Joo. Okei, täällä on kunnon mini-sessarit käynnissä. Kyllä. Tästä lähtee... Alamäkeä. Vlogi. Mikä vlogi? Joku temppu. Joo. Ei joo, what's up, magi, nää bro. Joo! No niin, siellä just Helmeri kuulutteli, että nyt alkaa tää avoin sarja. Kannattaa pysyä linjoilla, koska nyt alkaa tulee niitä hulluja temppuja. Nyt jytisee. Avoimessa sarjassa löytyy niinku ihan sairaat kaverit. Siellä on Juha Lindholm, Aulisonni, sit siellä on Aamosiivari, Sane Vartiainen, Elias Ovaska. Siellä on kaikki. Kyllä. Siitä tulee kyllä ihan sairas kava. Jännittääks paljon? Jännittää. Vai saaks näissä kiroilla näistä videoista? Ne ei kauheemmin. Jännittää ihan sikaan. Kohta kovat paikat kyseessä niin sanotus. Joo. Oh,
ihan sairas ranni. Mitkä fiilikset? Täällä on avainsarja käynnissä, ihan hullui temppui. Tosi moni ländennyt ranit. Ei mitään tietoa kuka voittaa. Niin nyt on toi avoinsarja taputeltu. Kävi ite just tossa syömässä. Nyt mennään katsoa tonne parkille takaisin, mikä siellä on meininki. No niin, täältä se mestari löytyy. Täällä ollaan. Täällä tota treenit käy. Täällä on meidän pro-lämpö menossa justiinsa. Täällä on tosi paljon jengiä. Ihan hyvä tuntuu tällainen kisa. Katsotaan miten menee. Moi YouTube! No niin, lähteeks Bri? Joo. No niin. Okei, täällä on pro-sarja just alkamassa ja mitä täältä tapahtuu? Rupes sataa! Täällä alkoi sataa! No niin, nyt kävi näin. Just oltiin saa aloittamassa pro-sarjaa. Sit alkoi sataa. Parkki ihan märkä, ei pysty ajaa. Ei voi todellista. Pahalta näyttää. Ei natto. Mikä meininki? Nyt loppu sade, mut kello alkaa olla sen verran ja tää parkki on niin märkä, että mä veikkaan, että tänään ei pro-sarjaa vedetä. Mä en tiedä vedetäänkö ollenkaan, ehkä huomenna. Mut nyt tulee alle ja avoimen sarjan palkintojen jaot. Tulee tosi mielenkiintoista, et ketkä voittaa. No niin, eli nyt kävi näin. Pro-sarja ei pidetä tänään. Huomenna ne striittikisat. Katsotaan, jos huomenkin sataa, niin sit pidetään terminaalis nää striittikisat kanssa. Silloin pystyis pitää ton pro-sarjan myös, mut jos ei saada, niin sitten ei oo pro-sarjaa kun vuotena. Kyllä. Jännityksellä jäämme odottamaan tätä ilo-uutista. Jep. Mitä tapahtuu? Mut Suomen kesä voitti tällä kertaa, et ei voi mitään. Ei voi mitään. Vakava asia tää. Ei siinä mitään, nähdään huomenna. Se olisi päivä kakkonen lyöty käyntiin ja eilen oltiin Savelas, tänään mennään Myyrmäkeen. Myrtsin parkilla on tosissaan tänään noin striittipuolen SM-kisat. Mä oon just rullaamassa tohon juna-asemalle. Ei oo mikään ihanteellinen sää tänäänkään, että vähän on tämmöstä märkää maata täälläkin päin. Toivotaan, että tänään saadaan vedettyä kaikki sarjat läpi. Ei mitään, nähdään parkilla. No niin, nyt aletaan lähestymään kohdetta. Alkaa kuulumaan jo Hemmi ja Moosen mylvintä. Katsotaan mitä löytyy. Kyllä, kinkihäkki. Ja fronttiboardi toiseen häkkään. Ja Brilla. Niin, täällä olikin jo ihan hyvä meininki yllä. Mä olin tuoverina avoin alle sarjassa, niin mä en pystynyt kuvaa silloin. Jaakki tuli vasta avoimen lopussa, sen takia tuli vaan pari klippiä avoimesta sarjasta. Joo, te näitte tosta, ihan muutaman klipin näitte tosta avoimesta sarjasta just äsken. Ei siinä mitään, seuraavaksi alkaa pro-sarja. Sääkin näyttää nyt tällä hetkellä aika hyvältä, että veikkaan, että pystytään vetämään. Kyllä. A few moments later. No niin, pientä tilannepäivitystä tähän väliin. Niin sade yllätti. Sade yllätti kyllä aika pahasti tällä kertaa. Oli taas justiinsa alkamassa pro-sarja, niin eikö se ala satamaan? Ja mä ja Taavi oltais vielä menty ajaa pro-sarjaa. Mut ei. Ei.
venaillaan ja katsotaan mikä on FSn päätös, että lähdetäänkö terminaaliin vai katsotaanko vielä pitää täällä. Nyt sataa kyllä niinku tosi paljon. Mä näytän. Parkin kuivaus käynnissä. Parkin kuivaus on käynnissä. Se rupes vähän sataa. Äsken tuli rakeitakin ihan huolella. Yep. Mut pistetään parkki kuivaksi ja jatketaan skaboi. Jaakilla on vähän jalka kipeä, mutta sanoit, että silti aikoo kisaa. Kyllä. Toivotaan, että saadaan vedettyä tää sarja kuitenkin läpi. Jep. Ei käy niinku eile. Jep. No. Terminaaliin, terminaaliin. Jät saatiin kuitti. Joo, me tultiin tosissaan odotellessa tota parkin kuivamista, niin tultiin nappaa safkat tästä hesestä. Kyllä. Parit burgerit naamarista jaksaa vetää. Moro. Tilatkaa kanava. Niin, tilatkaa kanava. No niin, eli tosiaan nyt parkki saatiin kuivumaan ja alkaa pro-sarja. Me ja Jaakki molemmat ajetaan siinä, niin näette kohta meidän lanit ja kaikkia muita proja. Kyllä, toivottavasti me saadaan hyvin kuvattua tää pro-sarja kanssa. Varmasti tulla hulluja temppuja. Aina tää jollekin jo kuvaamaan. Yes. Ei mitään, siirrytään pro-sarjan pariin. Kyllä, fronttibordi sieltä. Olle! Mitä tässä kävi? Joo, metsin meni tonko vähän rikki. Siellä näkyy pientä crackia ja se vähän heiluu tos mun laudas. Mä löysin tosta kaverin, kello sama tanko kuin mun, niin koitetaan sillä. Mut se on vähän matalempi kuin mun. Siinä on eri käsikripit, niin saa nähdä miten menee. Joka päivä. Toivotaan parasta, toivotaan parasta. Jengi hakee käbeitä tänään. Terve. Joo, tää on käbipäivä näköjään. Äijä ekalla. No niin, siinä oli pro-sarja, saatiin taputeltu ihan sairasta settiä, niin kuin lupailtiin. Kaikki oli ihan liekeissä, siis nämä käbit, mitä nämä pojat hyppi, on ihan älyttömän isoja. Siis te voitte tulla käymään kattoa näitä livenä, nämä on ihan sairaita. Mut tota, nyt on vielä lisää sairaat temppu, nimittäin bestrik aika. Katsotaan paljon me saadaan siitä kuvattua. Mut kyllä. Eli paras temppu voittaa. Jep. Kisa, bestrik. Kyllä. Eikä siinä. Kuvaillaan seuraavaksi bestrik kisa. Bestrik kisa. Mitä tulee? Ohoho, isot kulmat! Tämmöset ei kukaan muu! Sieltä tulee fihtari! Sieltä tulee vippi! Oi! Mitä tekee kaveri? Okei. Miten voi tehdä? Bileet pystyssä. Ei oo todellista.
tulee varmaan bestikin voittotemppu, jos lähtee. Nyt jos ländää. Nyt tulee jotain ihan sairasta. Aika surrealistinen fiilis. Ei niinku heti siinä ilmas, mä tajun silleen, että okei, nyt tulee vähän takakennoa, että mä olin vähän silleen, että meneekö tää nyt oikeesti, mutta oli pakko taistella päälle. Ihan sairas. Oli kyllä ihan hyvä fiilis ländin jälkeen. Kyllä mä tiesin, että mä saan sen. Backeri on sellainen temppu, että se on ihan sairaan kuumottava. Mut sit kun sen tekee, niin sit se on oikeesti yllättävän helppo. Niin mä tiiän. Joo, sun kläppi meni poikki. Joo, ei osat kestänyt näköjään. Vittu saa huligaania, ei. Thanks man. Nyt on Kertin vuoro vetää jotain ihan sairasta. Tulee jotain ihan huntua. Ei pysty järjellä käsittää. Tää käy jo aika iso niinku tiedoksi. Tää on aika iso. Sellaista. Siinä oli best trikki. Niin kuin sanottiin, ihan älyttömiä temppuja. Ei mitään ihan, järkeä. Ihan niinku ei pysty ymmärtämään. Mut seuraavaksi on palkinnon jako. Nähdään, ketkä voitti Alle, Avoimen ja Proon. Ja best trikit, vaikka se nyt ei tule yllätys, kuka sen voittaa. Jep. Paras temppu, best trick 2022. Finnskuuteri Summeria meillä. Kukakohan? Voittotemppu. No kyllähän se on se backeri sieltä, Oiva Lehtonen! Kyllä, kyllä! On se kyllä, backerimies! Kyllä, kyllä! Ai, kaverille nimeltä Daniel Kabonen! Kyllä, kyllä! Kabonen! Kyllä, ai että! Ranit, kovat ranit. Ja sieltä tulee No, kolmanneksi tänään selviytyi Oiva Lehtonen! Oskar Malino! Kyllä, kyllä. Suomen mestari, kuningas aina ensi vuoteen asti, tulee kantaa tätä titteliä. Kertounapuu! Come on! Come on! Meininki. No niin, nyt toi siamit paketissa. Sieltä näitte voittajat. Sieltä takana heitetään vähän raisseja vielä muille, mut siinä oli SM-jami viikonloppu tältä vuodelta. Kyllä oli kyllä ihan hullu meininki koko viikonlopun ajan. Harmi, ettei saatu sitä Parkki Proota vedettyä, mut tällaista on. Ei voi aina voittaa. Ei voi mitään. No niin, eiköhän tää video ollut tässä. Nähdään ensi videossa. Ei siinä. Moro.